Teraamme eli Sakke Järvenpää ja Mato Valtonen. Ja tietysti unohdin mainita, että myös Kekkonen, käykää sinne peremmälle, olkaa hyvä. Ei tullut porilaisten marssia. Ei tullut tällä kertaa. Vaikka tuli pojat kansanurhokkaat. Aloitetaan nyt ihan ensimmäiseksi. Me ei puhuta teidän kanssa ennen kuin laitatte Kekkonen lasit päähän. No hoidetaan sekin nyt tässä näin. Saman tien, ettei kai tätä naamaa enää tästä voi pahentaa. Tää on hyvän näkö. Okay, nyt me ollaan niinku, jos olisi peruukki vielä, niin ollaan suomalaisen huumorin syntylähteillä. Mutta tehdään heti alkuun palkintoseremonia, että onneksi olkoon yli 15 000 kappaletta Sleepy Sleepersin Kekkonen kokoelma. Ja tässä on viralliset plakaatit siitä. Onneksi olkoon! Kiitos. Seremonia jatkuu vielä. Tässähän pitäisi lukea, että reilusti yli 15 000. Selvä. Siellä on ilmeisesti levy-yhtiön virhe sitten. Presidentti istuu ensin. Virhe. Istukaa nyt alas, niin saadaan homma käyntiin. Tietenkin nyt onneksi olkoon vielä kerran tuosta levystä, mutta... Onks teillä lisää jekkuja siellä? Ne pipareita. Joo, Kekkonen pipareita. Onks nää nyt samoja aitoita myydä siellä Tamminiemen kahvilassa oikeasti? Kaikki on aitoa. Mahtavaa. Sä oot, Mato, mennyt jossain vaiheessa jo sanomaan, että nämä Sleepy Sleepersin sanotukset ei missään tapauksessa kuulu enää tälle vuosikymmenelle. Mut silti jostain syystä jotkut tuntuu ostavan näitä levyjä. Et meneekö ne sitten niinku nostalgian piikkiin nämä yli 15 000 myytyä levyä, vai voisiko niissä sittenkin olla jotain sanomaa tänä päivänä? No emme sanomaa tiedä, että meidän sanomahan aikanaan on ollut puhtaasti vaan niinkö laittaa haisemaan ja rikkoa kaikki tabut, kun silloin siihen aikaan ei saanut puhua mistään mitään, että se oli vähän niinkö erilaista aikaa. Aikaa, kun laitettiin tämä pumppu pystyyn, ja et sikäli ne sanotukset kuulu siihen, että nyt niinkö se oli niinku sen ajan rock-yhtye kuitenkin. Mutta teidät on aika kiitettävästi kyllä sivutettu kaikennäköisessä rock-historiassa, vaikka bändi veti isoja lavoja täyteen ja teki paljon yleisöennätyksiä. No kai me suurin piirtein eniten myytiin siihen hakkalevyjä ja suurin piirtein eniten oli jengiä keikoilla, mutta kukaan itseään arvostava toimittaja ei voinut tietenkään pitää, että Sleepy Sleepers olisi mitenkään bändi, vaan he niinkö siihen aikaan toimittajat arvostivat itseään eri lailla kuin tänä päivänä. Mutta mä en ole ihan varma, mutta mä voin esittää Madolle kysymyksen, mutta monesko kultalevy tai timanttilevy täällä nyt olisi? Niitä on niin paljon, ettei sitä oikein ole enää tullut laskettua. No vähän sama meillä kuin ne TV-alan palkintoja. Varsinkin nykyään se on helpompaa, kun se laskee koko ajan se rajat paljon. Niin on, kun saa yhdestä myydestä levystä, saa aina kultalevy. Se on muutaman vuoden päästä, se on varmaan siinä, että se on laskenut tasapäriaan. Tehän olette vaikuttanut Suomeen aika paljon teidän tempauksella. Nythän saatiin kaljat kioskeihin. Mutta että erityisesti Lahdessa ollaan huolissaan siitä, että nyt kun bändi on taas framilla, että mitä tulee tapahtumaan. Kesäkuussa oli tällaisessa kuin Uusi Lahti -ilmaisjakelulehdessä yleisönosasto kirjoitus, jossa lukee seuraavaa. Entisen lahtelaisen Sleepy Sleepers -soittoyhtiön perustajat Sakke Järvenpää ja Mato Valtonen sanoivat, että he eivät enää koskaan esiinny Lahdessa, koska viranomaiset suhtautuivat aikoinaan yhtyeeseen kielteisesti. Kiitos ilmoituksesta, sillä teidän yhtyeenne oli 30-40 vuotta yksi tekijä siinä Lahden mustamaalaamiskampanjassa, minkä seurauksena Lahti kadotti maineensa. No, mutta sanotaanko, että mistä se lähti, niin sehän lähti siitä, että siellä, jos me mitä tahansa järjestettiin, niin siellä oli kaikki palopäälliköt ja poliisipäälliköt ja mitkä tahansa ammattiyhdistysihmiset, ja jokainen, joka tunsi olevan millään lailla päättävässä asemassa siinä kaupungissa, niin oli kieltämässä meidän esiintymistä, tutkimassa, onko kaikki 48 vaahtosammuttajaa ja 100 vesiämpäriä siellä lavalla, jos sattuisi tulemaan tulipaloja. Ja kaikki joo, ei mitään saanut tehdä, eikä mitään saanut järjestää, eikä niin, kansalla saanut olla mitään hauskaa. Siitähän se lähti, että lahtelaiset on hyvää jengiä, mutta siellä silloin sattui siihen aikaan vielä viranomaiset olemaan ei hyvää jengiä. Mutta tämähän ei rajoittunut ainoastaan Lahteen, että kyllähän teidän kehitys oli koko Suomi. Koko Suomessa. Se oli sitten yhtäkkiä, se oli koko Suomi. Muistan vielä, kun me leikattiin, missä alueella me halutaan tehdä keikkoja, koska meillä on Suomen kartta, me leikattiin ekaksi Savo-helvettiin siitä, ja sitten me leikattiin, itse asiassa me huomattiin, ei siinä ollut enää kuin Helsinki. Sitten me tehtiin vaan Helsingissä. Me tehtiin yhtä
me tehtiin yksi kierto, me tehtiin 32 keikkaa Helsingissä peräkkäin. Joka stadin rundi. Ei ollut missään muua keikkaa, koska missään muua me ei saatu mitään lupaa tehdä mitään keikkaa. Mutta ei siinä nyt muilla nimillä sitten, niin, muilla paikkakunnilla. Kiertelee muilla paikkakunnilla. Niin... Muun muassa Matti ja Teppo nimellä ja kaikki tällaiset. Mahtoi olla yleisölle hauskaa. Matti ja Teppo, poliisi katsoi. No Matti ja Teppo antaa tänään esiin. Silloin ei saanut huvilupaa. Sleepy Sleepers-yhtiö ei saanut huvilupaa, eli esiintyminen oli mahdotonta, vaikka olisi vedetty tuvat täyteen. Niin me sitten lähdettiin kiertelemään, vuokrattiin itse jotain nuorisoseuran taloja ja Topi Terävä ja Armottomat tulee keikalle nimellä. Laitettiin julisteita, levitettiin, mutta käytiin jonkun koulun pihalla kuiskaa, että se on sitten Sleepy Sleepers. Niin ja se oli tuvat täynnä ja elettiin nämä vaikeat ajat tällä lailla. No musta on huvittavaa, että me puhutaan 70-80-luvusta eikä mistään niin kuin 40-luvusta, nimenomaan, mistä voisi kuvitella, että me ollaan puhumassa tällä hetkellä. 80-luvusta periaatteessa niin kuin vielä etupäässä. Kyllä, että, kyllä. Ja jos verrataan tänä päivänä, kun pidetään näitä, mitä ne on nimeltä tällaisia, kun on raveja vai mitä ne on? No, on ne semmosia. Kyllä. Kun mä oon kuollut 20 vuotta sitten, en mä tiedä. On ne raveja. Teknoraveja. Joo. Niin niitähän kans kyylätään, että mitäs niistä tapahtuu, mitä. Ne on vähän sama juttu, että niinku kaikki pitää kieltää, ei saa tehdä, ei voi olla. Mutta se on paljon kivempaa, kun se on kielletty. Et sehän niinku... No sehän niin, sitten no, yllyttää. Mutta teidän biisithän kiellettiin myöskin. Et sen lisäksi, että et saanut esiintyä missään, niin teidän biisejä ei saanut soittaa ainakaan yleisradiossa. Siinä oli se hyvä, että ne ei kulunut puhkiradiossa, eli niitä ihmiset kävi ostamassa sitten. Sitä me toivottiin, että me oltaisiin karkotettu Suomesta, koska me kiellettiin Suomessa työn tekeminen. Meiltä evättiin niin kuin lupa tehdä töitä. Ja sen Suomen Neuvostoliitto seura teki, joka jopa teki lakiesityksen, että Sleepy Sleepers pitää kieltää lailla, koska se on YYA-sopimuksen vastainen. Tätähän me oikein toivottiin, että tämä tapahtuisi, koska jos se olisi tapahtunut, niin tällä hetkellä me oltaisiin Amerikassa se bändi, joka ei saanut esiintyä Suomessa, ja me oltaisiin miljonäärejä. Eikö se ole toisaalta ihan ymmärrettävä? Siis se on tietysti helppo naureskella, että kun vahingoitettiin idän suhteita, mutta toisaalta jos vaikka tankit olisi tullut raja yli, sen takia, että täällä niinku tehdään väärä tyyppistä musiikkia. Tuotimme myöhemmin koko puna-armeija tänne sitten. Niin, se oli vain sen jälkeen koko homman murha. Palalaikkojen kanssa, ei tanke. Mä vielä edelleenkin kartoitan tätä sensuurilinjaa. Tehän yrititte myös TV-puolelle, mutta sitten teille tarjottiin listaa sieltä henkilöistä, joita ei saanut pilkata. No joo, me tehtiin jotain näitä hauskoja TV-ohjelmia ja ne oli aina helvetin hyvin ne alkukeskustelut. Joo, uskotteko, että mekin ollaan oltu joskus aika hauskoja tyyppejä? Me tehtiin Sassiin sitten hauskaa kaikki radio-ohjelmia, pullakuskeja ja kaikki muita juttuja ja tehtiin aina aika oma-aloitteisesti. Sitten alettiin tekemään TV. Me pyydettiin oikeasti, että tulkaas TV:stä tekemään ohjelmaa. Sitten me alettiin tekemään ohjelmaa ja yhtäkkiä sanottiin, että ette saakka tehdä tällaista ohjelmaa. Meitä oli Vierikkoa ja Vänää ja Pellonpäätä ja ketä kaikkia muita siinä oli mukana. Sitten me ei tällaista ohjelmaa saakka tehdä. Että tämä on muuten ihan hyvä ohjelma, mutta ei saa tehdä, kun ei näistä ihmisistä saa puhua. Kenestä ei saanut puhua? No presidentistä. Presidentistä eikä poliitikosta eikä kestää muistakaan. Minä voidaan tehdä tällaista ohjelmaa, kun meillä on tällainen ohjelma idea oli tämä, että me tehdään ohjelmaa näistä, että minkälaisia idiootteja nämä meidän poliitikot on. Mutta mihin ollaan nyt tultu, koska muistaa itse 80-lukua, niin jotenkin silloin itsellään oli nuorena sellainen olo, että ei tässä nyt välttämättä niin kuin hirveästi toimintaa rajoiteta. Totta kai tämä oli tylsä maa ja kaiken niin päin sä pois. Sä et huomannut. Mutta eletäänkö me nykyään tällaisessa samanlaisessa niin kuin silmänlumeessa, että itse asiassa yeah. No mun mielestä vähän eletään. Ota huomioon, että DDR on kaatunut, Venäjä on kaatunut, Suomessa on jotkut asiat muuttunut, mutta me ei olla menty siinä tahdissa eteenpäin, kun ne on mennyt eteenpäin. Okei. Mitä pitäisi tehdä sitten? Mun mielestä pitäisi tehdä aika paljonkin. Pitäisi tehdä ilmeisesti enemmän tämän kaltaisia levyjä. En mä tiedä, ei tämän kaltaisilla levyillä tätä maata pelaseta, mutta mun mielestä... Tästä voi aloittaa. Mun mielestä Suomi on sellaisessa tilanteessa, että täällä pitäisi tehdä... Nyt kun puhutaan kaikki irtisanoja ja me helvettiin, älä tee mitään ja sut on potkastu pois ja kaikki muita juttuja. Nythän pitäisi taas tarttua kärjä hiat ylös, ottaa vähän tatuotia niin kuin säkin oot ottanut. Kyllä. Alkaa puuhaa ja vääntää ja tekee duunia. Nimenomaan tässä järjestyksessä. Ensin tatskat ja sitten töitä. Ennakkoluuloton pullojen huone. Että täällä on hauskaa ja kivaa ja nasta olla. Yksi kysymys vielä, tietenkin te jäätte tänne näin meidän kanssa vielä juhlimaan, koska mikä olisikaan hauskempi tapa viettää torstai-iltaa, kun olla suorassa lähetyksessä, mutta aina välillä on puhuttu siitä, että mitkä on teidän välit, niin mikä se on nyt totuus teidän välisestä suhteesta, että ainakin tänne minkä pääsitte? Ai niin joo, tässä oli vielä määrittelemättä, että ketkä, että te ilmeisesti olette ihan väleissä keskenänne, vai onko tulkinta väärä? Niin no, missä väleissä te olette? No me ollaan... Välillä on vähän huonommissa ja välillä vähän paremmissa. No, kaikki avioliitot on sellaisia, että on huono ja hyvin välillä. Häh?
Tähän ei ilmeisesti sitten tule mitään syvempää vastausta. Kiitoksia Mato ja Sakke, onneksi olkoon vielä kerran. Mitä tässä vaiheessa pitää tehdä? Mä et helvetti, viides tuotantokausi ja yleisö ei vielä tässä tiedä, että miten pitää toimia. Tässä mä ottan ne homilla sitten pois. Kyllä. Mut tauon jälkeen samat naamat. Selvä. Heti katkon jälkeen palataan takaisin. Thank you.